Vai, niin se on kiva. Oletko sitä päivänpäivänä? Oletko sitä murskalla? Joo. Voi teitä on mikä sun suksena kuulee? Onks tää kärsipuolta täällä? Sä tunnet sillä tavalla. Kyllä se ihan se kohtuullisesti. Ai niin, juu, se on tietysti vähän rankka paikka. Mutta eikö tämmöiset, eikö nämä pallohommat ole kuitenkin aika rutiineja? Itkes mies. Tämä on paras lahtava. Poro, morjens naapuri. Moi. Ootan. Päivämestari. Tervehdys. Minä onnittelen sinua. Ja onneksi olkoon sinua. Onnittelen sinua siitä, että olet näin itsenäisyyden juhlavuonna ulkoministerinä. Minä uskon, että sulla on paljon tehtävää ja olet hyvin avannut tämän tehtävän. Siitä mä annan tunnustuksen. Suurkiitos. Tämä tekee nöyräksi, kun sinä sanot tämmöisen asian, joka nyt jos joku osaa pistää arvot paikalle ja kannustaa tällaiseen toimeen, mutta että kyllä mun täytyy sanoa, että mä en ole koskaan ollut lähelläkään maailmanmestaruutta. Eli on mukava huomata, että kaveri kerta toisensa jälkeen vaan näyttää nuoremmille mallia. Että se on loistava niin kuin tämmöinen kunniakansalaisen rooli ja asema kuuluu sulle. On se mukavaa. Tietysti, joo. Minä olen kertonut siitä, kuinka me tapasimme siellä eduskuntataloissa. Mä sanoin, että minä ensimmäisen kerran pääsin eduskuntataloon tutustumaan sinun johdolla. Joo, kyllä. Ja onneksi olkoon viimeisessä mestaruudessa. Joo. Hyvä jatkoa. Oikein hyvä jatkoa. Kyllä tämä sodan veteraani. Nimenomaan. Sodan veteraani. Hän on sinänsä jo kunniakansalainen, mutta että tämä kaikki, mitä hän näyttää nuoremmille mallia, niin se tekee niin kuin kruunun päähän. Niin, että ei riitä, että hän on itsestään huolehtunut. Hän on meidän esimerkkinä. Täsmälleen näin, joo. Hyvä. Hyvä puhe, jatketaan harjoituksia. Olemme ainakin lähelle maailmanmestaria, jotka pääsivät. Paine viemään. Ja nyt me mennään hakemaan runkopuolelle valtion avustusta 50% syyttö siitä, kun tämä on Tämä on mieluisa. Tämä on erittäin mieluisa tilaisuus. Mulle henkilökohtaisesti tulla paitsi tähän Kalantiin, tähän vanhaan kulttuuri- ja teollisuusmiljööseen, jossa huoneistossa kyllä yllättävää sinänsä en muista aikaisemmin käyneeni, vaikka isäukon kanssa kaikki nämä kulmakunnan kylät ovat kyllä tulleet moneen kertaan läpi käydyiksi ja tutuiksi ja sitä kautta myöskin rakkaiksi. Tästä tulee itse tähän asiaan, joka hyvin pakatussa muodossa on tähän paperille laitettu, niin on sovittu, että mä tulen ja on sovittu, että mä vastaan myönteisesti tähän asiaan, joka täällä tällä tavalla fiinisti, kiitoksia vaan, esitettiin. Tämän mukavampaa tehtävää ei pahasti taida helpolla löytyä sportin merkeissä, jonka merkityksen luulen kaikki hyvin tietävät ja ymmärtävät. Luin taannoin ylioppilaskouluni Uudenkaupungin yhteislyseon entisen, niin kuin silloin sanottiin, en tiedä miten nykyään nuoriso sanoo, mutta puhuttiin silloin Voikka Maikasta eli Heinon Hannusta. Hannun kirjoituksen siitä, että miten Uudessakaupungissa yleisurheilu on lamassa siitä huolimatta, että tämän seutukunnan kaverit Urheiluliitossa toimitusjohtajana Antti Pihlakoski ja puheenjohtajana I. Kanerva
molemmat ovat niin kuin tämän seudun multaa varpaittensa välissä, vai hän ei varmaan tätä ilmaisua käyttänyt, mutta näin kuitenkin henkisessä mielessä ilman muuta tietysti asianlaita on. Olen sen lisäksi tietysti Urheiluliiton järjestöllisellä puolella seurannut sitä, kun kenttäkarhut on luotu ja Kalannin Vanka ja Lokalahden Leiskun siivittämänä saatu liikkeelle. Mä olen yrittänyt pitää vielä näitä vanhoja seuroja myöskin siellä Naftaliinissa, ettei niitä kokonaan päiviltä näitä nimikkeitä noin kulttuurisessa mielessä laitettaisi. Mutta olen ollut erittäin otettu siitä, että on uusi hyvä yritys kenttäkarhujen merkeissä voimia yhdistämällä haluttu virittää. Ja kyllä tietysti Urheiluliitossa halutaan antaa sitten myöskin tunnustusta sille yritykselle, jota yleisurheilukulttuurin nostaminen täällä Vakka-Suomessa uudessa kaupungissa Laitilassa tässä muodossa, tämän kisahankkeen muodossa edustaa. On se tietysti ihan selvää, että 22-vuotiaiden Suomen mestaruuskilpailut on varsin keskeinen huippu-urheilutapahtuma Suomessa. Ja mä olen pikkusen ylpeä siitä, että nämä kisat on uudessa kaupungissa ja toivon, että sillä olisi niin kuin yleistä yleisurheilun luonnetta ja sen siihen liittyvää kiinnostusta herättävää ja elvyttävää vaikutusta, sillä monet hyvät perinteet tällä seudulla yleisurheilussa ovat huomion arvoisia. Ei kaikkein vähiten se, että pöydässä istuu voimassa olevan Suomen ennätyksen haltija ja monta muuta hyvää esimerkkiä kaikesta tästä. Aina se ei tuota hyvää tulosta, niin kuin tämänkertaisen puhujan esimerkki puolestaan osoittaa tuolla senttien ja sekuntien puolella, mutta hyvää halua ja yritystä ja tahtoa pitää aina olla ja hyvää kilpailuspirittiä. Joten mulla ei ole mitään muuta syytä kuin täydestä sielustani antaa kaiken sen tuen näiden järjestelyjen onnistumiseksi, mitä suojelija voi siinä ikinä tehdä. Jos jotakin päänsärkyä tässä mielessä vaan ilmenee, niin miten nämä englantilaiset sanoo, että don't hesitate, älä arkaile ottaa yhteyttä. Mä sitten menen kuin palokuntalainen päin tulta ja yritän tehdä kaiken voitavani, jotta tämä kisatapahtuma jättäisi monella tapaa hyvän jäljen tästä seudusta ja yleisurheilusta sinänsä. Joten mun puoleltani lämmin kiitos siitä kysymyksestä, että haluanko toimia tämän kisatapahtuman myötävaikuttajana, niin suurella hartaudella vastaan, että tahdon.